purot. Toni Viikinkin haluaa taas tässä terve. Ne sanoo, että kaikkea pitää kokeilla kerran, paitsi tietysti mustaa naista ja sukurutsausta. Jotenka tänään tulen näyttämään teille, kuinka helppoa on kenen tahansa ryhtyä iskelmälaulajaksi. Ensimmäinen askel iskelmätähden uralla on tietysti se niin sanotun demonauhan tekeminen. Ja olenkin sattumalta täällä sun studiolla, jotenka ei muuta kuin koppiin ja jodlaamaan. Jos siihen pystyy Nykäsen Matti, siihen pystyy myös minäkin. Olisiko mun pitänyt laulaa jollain? Joo, tosta olisi lähtenyt. Tää on vähän tämmöstä tää studiohomma. No niin, kato, tässä olisi ideana se, että näissä A-osissa, eli säkeistöissä, niin sun ei erityisemmin tarvi laulaa mitään, vaan huudat rytmikkäästi läpi nämä sanat, silleen niin kuin tiedätkö, afroamerikkalaiseen tyyliin. Yhtä, kohde. Polttoaineena on raaka testosteroni, exit oli tatuoitu peräpeiliinne. No suomalaisilla hänen rytmi, se on kutsutaan humpaksi. No aivan hyvä. Ja humppaahan toi on toi kertsikin, että Viikinki, rautavuori, Viikinki, rautakuori. Mut siellä on sit kuorot mukana, jotka laulat vaan niiden mukaan, niin tota mä luulen, että päästään ihan hyvin. Onko se toi poliisin soittokunta vai mikä se on? Siellä on sellainen erittäin miehekäs sonnikuoro. Viikinki, jättiläinen Viikinki, äärimmäinen aina miehen vertainen. Ja tiedän, että oon mä ässä ainukertainen. Vittu, mä oon hyvä. Hyvä. Kuunnellaan. Ei. Hitti. Sitähän tuli vitu hyvä. Niin tuli. Ja tässä on tää sun kasetti. Ei muuta kuin levyyhtiölle esittelee sitä. Onnea matkaan. Sitä mä en tarvitse, onhan mulla sikahyvä biisi.